Okei, moi! Eli mä ajattelin tehdä tällaisen videovastauksen, kun sitä on pyydelty. Ja siis, tässä on mun kaveri Inka. Moi! Ja siis, no ei meillä nyt kauheasti mitään asiaa, mutta siis voitais vaikka kertoa, mitä me ollaan tehty tänään. Eli me oltiin shoppailemassa. Ja Siellä tuli ihan sika upea kundi vastaan. ja sit niinku mun 2 poikaystävää, se oli niin noloa. Mut okei. Ja mitäs, hei huomenna on uusi vuosi, mitä te lukette tehdä uutena vuotena? Koska me ainakin ajateltiin, että tänään hommattiin niinku pari sidukkaa ja bissejä ja lonkkuun. Ja siis, okei, Eetu otti tänään hakuja vaan 5 €, vaikka se on ennen ottanut vaan 2 €. Ei kai. Mut siis joo. Eli Me esitellään nämä ostokset. Joo, me esitellään meidän ostokset. Eli ne on tällaiset Prisman muovipussis. Älkää kertoa keneltä, että se on sika noloa. Niin. No kun siis hoettanut oli loppunut kasvit. Okei. Eli ensinnäkin Lipton Ice Tea. Tää on tosi hyvää. Sitten on sitten ne Hello Kitty virvoitusjuoma. Se on Muotovaahto. vadelmaa. Se on tosi hyvää. Leopardi huivi, koska leopardikuvia on kuumaa. Sitten on sitten ne Xanelli hajuvesi. Pinkki joku. Rintsikat. Tällaiset yhteydet, koska tässä on tällaiset vitsiä näyttöjä ja Joo, nämä on yksi koko. tälleen. Nämä on pienet, mutta nämä on sellaiset nännin peittävät. Okei. Sitten Ray-Banin violli-aurinkolastit. Jos näette, niin tässä on tää merkki. Eli ihan aidot on maksaa vain 290. Me ostettiin niinku tällainen. Onko tää meikkivuori vai Meikkipuikka, sillä saa tällaiset tosi hyvän näköiset huulet niinku mulla. Niinku tälleen. Ja sit lipsari. Sitten lääkkeitä, siis anteeksi e-pillereitä. Okei. Sitten kortsu huomista varten. Sitten Mustat Ray-Banit. Kato, siinä on tollanenkin. Siinä on tää kukas. okei. Sitten niinku meidän vielä yksi ostos tästä. Eli veitsi. Koska niinku meidän entinen veitsi ei ole enää niin terävä. Ja siis niinku mä tarvisin uuden veitsen. Okei. Sitten Eikä mun housussa on Rika. esitelläänkö me nää? Mä oikein tiedä. Ettekä te kerro kenellekään. Okei, siis Meillä on tällaisia unitabletteja. unipillereitä. Koska niinku Koska koretaan niin semmoista. mä ajattelin, että ottaa niitä viinan kanssa ja sit niinku tässä on särkylääkkeitä. Sitten niinku meidän viimeinen ostos. Eli huumenneula. Sitä varmaan tarvii huomenna. Niin. Okei. Mutta ei kai meillä muuta ollut. Ei meilläkään muuta niinku ollut. Eli niinku hyvää uutta vuotta kaikille lukijoille. Ja siis olipa se siistiä vai tehdä teille videovastaus. Uudestaankin. Joo. Tässä varmaan jatko-osa tulee niinku ensi vuonna. Niin. Eli moikka kaikki lukijat! Heippa!